Hän on vähän sellainen hankalien tilanteiden nainen aina. Jos on isolouma tammoja, niin ne on synkassa aina. Se kiimakerta. Mut siis se niinku synkronisointi tapahtuu ihmisten ja eläinten välillä myös. Joo. Koska näillä on sama kierto kuin ihmisillä. Todella hämmästyttävää. Niin. Eli nyt kun sillä on vähän tämmönen karvanlähtö, niin mä suosittelen sitä. Joo. Ja sit toi pitkä harjaksinen, mikä on nimeltään pölyharja. Niin niillä voi vähän tomuttaa. Noi, hyvä. Voit kävellä vähän reippaammin. Kokeillaan, että tuleeko se silti siellä sun kanssa. Nyt se ei oo oikein sun... Nyt se vähän kattoo sua sen näköisenä, että nyt sä et oo ihan uskottava. No niin, nyt vasta rupes olemaan vähän uskottava. Aattele, miltä se näytti, kun se ajoi tota ponia pois. Niin, nyt se otti kontaktin. Nyt sun pitää päättää, että haluatko sä, että se tulee sun luo vai haluatko sä, että se menee eteenpäin. Vai mitä sä tavallaan sä joudut vielä selkeämmin kertoa, että noi. Jääpää duuna. Noi. Varmat, että potkasit sitä kovasti. Hyvä. Tän vois, jos joku viitti ottaa tänne, ettei me vahingossa tallata sitä, niin laittaa takaisin reunaan. Eli niin, että aloitetaan siitä, että mä vähän kävellään tässä. Joo. Että pääset ensin tuntee sen, miten se hevonen liikkuu. Joo. Ja sä tunnet sen kaikki askeleet ja sen ja muut. Ja siinä yrität vaan rentoutua, kun sä voit pitää vähän harjasta kiinni alku, jos tuntuu, koska usein käy niin, että vaikka sun mieli sanoo, että tässä ei ole mitään hätää, mutta keho reagoi. Mm. Eli keho sanoo, että on hätää, niin yritetään sen kehon takia keskittyä siihen, että sä vaan hengität. Ja kerrot ihan sun keholle, että oikeesti ei ole hätää, että voi rentoutua. Sama juttu, jos me säikähdetään jostain, niin käy niin, että keho reagoi, vaikka mieli on sanoa, että ei se ollutkaan mitään, mutta se jää kehoon se jännitys. Ja sama tulee usein hevosen kanssa, koska se on iso eläin, niin sun keho sanoo, että on hätää. Se äsken oli jännittävästi. Jep.